Vielä. Niin paljon heiluu tuo kamera. Älkää nyt riidelkö siellä. Ota taas vähän parrasta. Hei! Oikeesti nyt jätkä. No niin. Ei sinä kuinka käy. Vittu teidän kanssa, saatana. Se tiivis kansi, mutta se ei lähdetty vaarallista. Vähän se hörppäis vettä, kun ei ollut se tiivis. Mitä mitkä tapahtuu? Mä en elämää, kun tässä on niin huomaa, että se on asiaa, että itse asiassa.
Muistakaa menneitä, pistäkää jemmapulloja piiloon, mutta pistäkää. Täältä korkikin. Laitas emärillekin töitä. Tää on nyt Facebookin. Meidän ei nyt tiedä, me ollaan joutu viinaa. Niin. Mä en oo juonut. Tulee niin täydessä toi. Tää on oikeesti hyvä. Tää on kaulusta, kato. Ei ole päällä.